yhden ottaminen on semmoinen, mikä hyvin usein menee pieleen ja johtaa koko yön kaatamiseen. Tällä kertaa meillä on asiantuntija puhumassa 171 kertaa yhden ottanut henkilö. Nyt ollaan asian äärellä ja tämä on päivänselvä salaliitto. Salaliittopodi. Elia Silja ja Eetu Jes, jes, tänään meillä on vieraana, otetaan yhdet podcastista, Renne Repesetä-Korppila. Joo, voidaan sanoa, että se on yksi, tota, sanotaanko, tämmöisistä salakavalimista, salaliitoista, ja ehkä, ehkä tästä maasta ei siihen paljon asiantuntevampaa asiantuntijaa enää <lopuhdella> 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 Niin miten, miten, miten te siis, kuinka usein te teette näitä, otan yhden jakson? Otetaan yhdet podcastin me nauhoitetaan se... Tällainen, jos nyt paljastamme salaisuuksia, niin se nauhoitetaan me, me tulee kaksi jaksoa viikossa ulos, niin ne viikon jaksot nauhoitetaan kertaistumalta. Mm. Eli me nauhoitetaan kaksi jaksoa putkeen, putkeen ja tota, tosiaan sehän tarkoittaa jo sitä käytännössä, että sinne ei ole väistämättä tulee otettua tosiaan useammat, kuin se yhdet. yhdet, no, yhdet mä tätä se mä vähän ajattelin, joo, että se ei joo. voi jäädä siihen yhteen. Me tehdään siis vähän samalla tyyliin, että me tehdään kansain useampi joo, joo. Joo. kerralla. Mutta se ei siis yhden ottaminen ole tässäkään mahdollista. No se, se, ei kyllä aivan täysin mahdollista siinä ole. Ja, ja ideahan siis on alun perin lähtenyt siitä, että äh, me tota, pastorin eli Potapoffin kanssa tota, o, ajateltiin, että mä pyysin häntä vähän niin kuin vi toistamiseen vieraaksi ihan mun omaa podcastia, eli joka sekin on tässä pikkuhiljaa muuten paluuta tekemässä. Pikku puffi tähän <laughs> väliin. <laughs> niin, että tää, tää. Ää, ää se oli ää, sä olet vieraaksi, että sä siinä niinku ikään kuin ennen mun luo tuloa niin tämmöisen idean, että hei, te tehdään semmonen, että tehdään semmoinen, että, että vähän niinku höpötellään tai vähän haastatellaan vähän niinku toisiamme tai höpötellään niitä näitä ja just sen verran, että et kauan ne yhdet bisset kestää. No sinne pitkään sitten. Mitkä, no sehän sitten tota noin, niin oli ehditty nimet, nimet esitellä ja sitten se otettiin jo toiset. <laughs> <laughs> ja, <laughs> ja, <laughs> ei, <laughs> mutta siis, se, se, niinku se idea oli alun perin se, että se otetaan yhdet, että se oikeasti kestää sen verran, kuin mitä yksi semmoinen sanotaanko oluspullo tai oluttelutkin tai joku tämmöinen. Se on semmoinen vartti parikymmentä Niin, parikymmentä puoli tuntia semmoinen, mutta, mutta sitten se on aika hyvä, kun se juttu venyy ja totta kai heti aika nokkelana poikina me löydettiin tästä nimestä tämä takaportti, että otetaan yhdet. Mm, <laughs> yeah, aivan, aivan. Yksiähän voi olla, kun on useampi yksi, niin silloinhan se on yhdet. Ei, sehän ei ole, otetaan yksi. Niin, se on just nimenomaan näin, että otetaan useat ykköset. <coughs> se on niin. just yhden kerrallaan juo, niin sehän niin. on aina kuitenkin vaan niin niin, ykkönen. Niin, se on, tullut, se on tavallaan vaan yhden, montas, montas, montas paukkuu siinä tulee, että no, yhden otin ja sitten otin toisenkin yhden ja, ja, ja näin päin pois. Mutta että siis, että sitten se on lähtenyt ihan tuollaisesta, puhuttaasti siitä ideasta, että juotaisiin vaan se niin sanotaan se yksi. Mutta että, kyllähän se nykyään, kun se juttu alkaa luistaa, niin aika usein sieltä sitten tuo, to, meidän kuvaaja ja vähän niin kuin tämä meidän kol kol kolmanneksi apupyöräksi muodostunut HCH tota HC saa sitten aina käydä kipasemassa, että jääkaapista vähän lisää sitä ilolietä sitten meille. Ja, ja sitten tosiaan, niin kuin sanotaan, kun tähän kaksi jaksoa putkeen, niin kyllähän se tulee muutama juotua ja valehtelisuus väittäisi, etteikö siinä ikään kuin nauhoitusta edeltävässä suunnittelupalaverissakin jo muutama hapansa, tuli silloin tällöin sijaimailtu. Ei toki siis aina, että tota, kyllä sitä itsekin välillä naurattaa, kun kuuntelee jotain jaksoja ja miettii, että vittu kuinka kännis me ollaan oltu tuossa. <tos> niin mä olin just kysymässä, että onko siinä niinku havaittavissa semmoista, että aina se viikon jälkimmäinen jakso on jotenkin lennokkaampi? Öö, välillä joo, mutta saattaa olla, että kun on että esimerkiksi nyt, kun tota, kun on ollut tietynlaisia tämmöisiä, että jos on ollut vaikka jotain syitä juhlaan tai näin, niin kyllä se kyllä siinä on saattaa olla, että se viikon, jo ensimmäinenkin jakso on, että on aika lennokas, että <tos> <tos> ei se sitten <coughs> se ei se, niinku, ole sekä. Mutta sitten myöskin se, että ehkä niinku, myöskin sitten kaiken se niinku, vitsit, tavallaan niin joo, että all jokes aside, niin kuin englanniksi sanotaan, että kyllä se myöskin niinku, sitten, että me itsekin ehkä välillä vähän liikaakin nostetaan ja liikaa ikään kuin liiotellaan sitä sen sitä aspektia, että kuinka paljon meitä nyt mukaan. Totta kai me välillä siis, joo, kyllä me juodaan ja kyllä noissa jaksoissa on oltu humalassa, mutta kyllä siellä on niin kuin paljon jaksoja, missä esimerkiksi molemmat tai aina jompi kumpi on saattanut selvinpäin tai näin. Et eikä se niin kuin mä huomaan enemmänkin, että mulla vaan niin mielipiteet, muuttuu vähän niin kuin ää, mun, semmoisia, kun mulla on kausia, että jos mä oon vaikka kuukauden tai pari täysin, että mä en niin kuin juo mitään, enkä, en, en ota alkoholia, noin, niin koko ajan niin mielipiteet muuttuu tosi äkkiä niin kuin heti semmoisen niin kuin vähän niin kuin se lai, lai, niin kuin oikeisto jyrkemmiksi. <hämmönen> niin, niin, että vaihdat niin kuin laitaa siinä niin, <hämmönen> samalla. Niin, sillä, niin, että, se, että, että sit, kun mä, sit kun mä oon pikkusen marinaadissa, niin mä oon semmoinen mukavan liberaalin letkeä. No, onko se niin kuin just tää niin kuin laitapuolinen, niin eikö se vähän vedetä niin kuin nimenomaan? Joo, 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 se näkyy ja sitten, että se aina vähän vaihtelee semmoinen. Joo, Tuli, tuli, tuli mieleen tuosta niin yksien ottamisesta, mm. että kun se on niin vaikeaa kaikille, niin mm. mä löysin tosiaan uutiset, että siihen on ihan niin kuin tieteellinen todiste, että miksi se on niin vaikeaa, okay. nimittäin niin ihmisillä, jotka ei pysty ottamaan yhtä, mm. niin on alentunut tämmöinen dopamiini D2-reseptori okay. aivoissa, okay. eli kun sä juot alkoholia. Niin joilla ihmisillä se, ne reseptorit on vaan niin kuin pienemmät kuin muilla. Ja, ja sen niin takia... on sellainen takaportti niin. tekosyyleen, että no mulla nyt on nämä reseptorit. Niin mä, mä veikkaan siis, mä veikkaan kyllä tuota suomalaisessa genettisessä perimässä niin tätä alentunutta dopamiinireseptoria varmaan niin. löytyy. Kyllä. Löytyy tuota aivan, aivan kohtuuttoman paljon. Itse asiassa kuulee kuuntelee oikeastaan jossain Rouganissa vai missä puhuu tästä, että, että on 8 prosenttia väestöstä, joille jo, jo, jolle alkoholi tavallaan sopii silleen hyvin, että mm. ne tulee vähästäkin määrästä alkoholia tosi nopeasti humalaan ja pysyy iloisina humalaisina pitkään, eikä kärsi hirveistä krapuloista ja heidän puheidensa mukaan niin tämä, tämä kyseinen geeni, niin olisi nimenomaan, nimenomaan Skandinaaviassa hmm. poikkeuksen korostunut. En tiedä sitten. Kaikkea must... pitää uskoa edes, mitä rougani niin sanotaan, mutta... No, tota... se vähän on joo. <laughs> mutta ennen kaikkea kaikkea pitää uskoa, mitä esimerkiksi oy tai tässäkään podcastissa sanotaan. Ei, ei. on <laughs> niin faktojen <laughs> kanssa ollut ehkä haasteita no, no, mutta se niinku... Niitä sattuu, niitä niin sattuu. Mutta kun musta tuntuu, että just toi niin tavallaan on ainakin itsellä se, että eihän se niinku yksi tee mitään. Niin. Että et, et mm. et mäkin painan niinku reilu sata kiloa. Että ei sillä niinku yhdellä viisi puolikkaalla olueella ole niinku mitään tekemistä. Et et ehkä se on niistä reseptoreista, että jollain se on. Mä ajattelisin se vaan, niinku, että jos sä oot kevyt kenkäisempi niinku no. ihan fyysisesti, <laughs> niin, tavallaan sit se niin, kuin itse asiassa kun mietitään, että no just kevyt kenkäsempi, niin kevyt kun ajatellaan tilastollisesti, ihan kuitenkin naiset on keskimäärin kevyempiä kuin miehet. Mm, kev... niin. Onko kevyt kenkäsempi? No joo, vitsi. <laughs> <laughs> niin, se, joo, joo se, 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 on totta. Se on totta, ja, ja... Myöskin mä uskon, että siinä on tämmöisen tietynlaisen, että todellinen salaliitto, mikä liittyy tähän äh, yksien ottamiseen. Se on tämmöiseen meidän kiele ja kulttuurin asennettu tämmöinen ikään kuin hallinnan ja kontrollin väline, koska niin esimerkiksi ajatellaan niin kuin suuri ajattelija Karl Marx sanoi, niin uskonto on oppimia kansalle, niin tavallaan myöskin alkoholi on myöskin tietynlaista niin kuin, onko se uskontoa kansalle vai miten sä ajatella, että kyllähän alkoholia siis päihteet, nehän on myöskin tämmöisen massapsykoosin tai joukkojen hallinnan väline, ja, ja onhan ja, se semmoinen niin, niin, ja semmoinen tapa, millä pidetään myöskin sitten tämmöinen, niin kuin, no sanotaanko nyt työväenluokka, alemmat luokat, ylempi, ylempi alempi keskiluokka, pidetään kaikki semmoisessa kivassa pikkuruodussa, kun ne on kaikki joko semmoisessa jossain puistokännissä, vetää lähimaaris bissee, tai sitten lipittelee jotain kalliimpaa vinkkuu himassa jossain, tiedätkö, omakotitalossa jossain Espoossa, semmoinen, ja et, tässä otetaan vain yhdet Mä mm. yksi, yksi lasi viiniä, niin. yhdet tuossa kavereiden kanssa. Mm. Ja jos nyt yksi Valdemari haetaan tuosta porukkaa. Siis se on, ihan Mielikö sama, se, niin, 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 se on ihan sama, mikä se niin kuin, tavallaan semmoinen sosioekonominen konteksti on, mutta kaikkiin on ajettu se semmoinen ajatus siitä, että no jos nyt pikkusen vaan ottaa, mutta just sen verran, että sut turrutetaan semmoiseen mukavaan pikku että sä et oikeasti rupeaa kyseenalaistamaan maailmaa ympärillä tai näitä ihmisiä, jotka tätä valtaa täällä pitää tai mitään muuta vaan toimit semmoisena uskollisena, niin, niin, uskollisena zombina, toteuttamassa sitä roolia tässä yhteiskunnassa, mikä tavallaan kaikilla meillä laajemmassa mittakaavassa on, ja nimenomaan just, että otetaan yhdet vaan, siitä yksi, yksi missä. Yksi, yh, vielä niin mitä sitten yksi, bisse, yksi, lasi, ja niin, kuin, niin oikeasti, kuka voi sanoa, että se ikinä jää siihen yhteen. No ei se jää mm -hmm. niin. kuin niin, Mä ajattelin Pepsi Maxin, tämän, mä voin just juoda yhden, koska sit rupeaa piissottaa. Kun <laughs> musta tuntuu, että tossakaan se ei niin kuin jää, mutta onhan tossa, niin kuin, mitä sanot, niin ihan selvä pointti, koska mä huomaan nyt, mä on niin kuin vihdoin tässä viime vuosina päässyt niin kuin palkkatöihin kiinni ja mä huomaan, mm. että niinku alkoholin käyttö pitää, mut edelleen niinku työväenluokkasena köyhänä. Niin. Ja siinä niinku pidetään, ylää, mutta mä voisin ylää. olla jopa näillä tuloilla ihan keskiluokkainen. Nimenomaan. Ei saatana millään, kuin aina, että ei, tässä on pari viikkoa tilipäivää, tässähän voi niinku avata jo pikkuhiljaa nimenoma. hanoja ja ruveta lauantaina juokseen. Mutta esimerkiksi yksi tapa just kräkätä toi koodi on, esimerkiksi se, että ollaan tekemään semmos podcastia, joka keskittyy dokaamiseen ympärille, niin saat ilmasta viinaa, toi mitä ei juoda. Kato. <laughs> <Ymmärrän, laughs> Hei, hei, kato, jo ei, kato, repesä ja pastikka, joka ei ole mitään ihan, ihan eilisen teereen hannuja. Teille tulee sitten niinku oikeasti ihan, ihan lava tolkulla sinne kamaa, että hei, maistakaa tätä meidän. meidän no, ja... siis kyllä meillä on noita niin ollut juomayhteistöitä ja ei, ei nois olisi mitään lavatolkuloa, mutta että idea on nimenomaan se, että siitä niinku juo, juomisesta nyt alkaa tarvitsisi, niin alkaa niistä juomista, ketkä siinä on siis niin meillä yhteistyökumppaneina mm. mukana niistä me tietenkään itse makseta. Ja, ja, mutta ei se my, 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 myöskään niin mene, että joku lähettää meille, että hei tässä on nyt meidän uutta jotain bisseä, että maistakaa sitä tätä ja puhukaa sitä. No ei, ei, ei. Jo, kyllä tos, se, tos niinku, on kyllä kyse kolikko, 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 kolikko on niinku vaihdettava niinku omistaja, vaikka se ei ole mitään älyttömiä summia, tietenkin koska meillä ei ole mitään tämmöisiä vaikuttaja- ja välissä repimässä sitä sadan prosan komissioa siitä, vaan me itse tehdään se meidän oma myynti ja oma mm. niin kuin tämä promo-homma, niin sillehän me ollaan ns. edullinen yhteistyökumppani, mutta kyllä se niinku gillaa pitää kilahtaa sille. Totta kai sanotaanko, että me annetaan jollekin, että jos me saadaan niinku vähän juotavaa, niin sitten se rahallinen summa on pienempi kuin vaikka jotain muuta firmalta, niin jo jolla ei ole antaa meille sit jotain tollasta, mutta että se on tapauskohtaisesti niin tapauskohtaisesti myöskin. Niin, otetaan yhdet podcastissa, kun siinä on myös suuressa osassa tämmöinen niinku ns. suoraan puhuminen, eikö se ole? Ja vähän tämmöistä Mustaa huumoria juhu, aika lailla. Juhu, kyllä, kyllä, Niin tuleeko teille paljon palautetta tästä niin kuin, huumorista tai tämmöisestä? Äh, joo, siis varsinkin tuntuu ehkä, että tässä viime aikoina varsinkin tuntuu, että kun me ollaan tässä ehkä niin kuin tämän kesän tai sanotaanko alkusyksyn aikana taas ehkä ylitetty joku semmoinen tietty piste, että meillä on, meillä on alusta asti ollut aika niin hyvät kuuntelijamäärät ja, ja helvetin hyvä se, ihmisten sitoutuminen ennen kaikkea, se palautetahan tulee niin koko ajan tosi paljon. Ja, ja se, että, jotenkin, että se on niin hauska huomata, että miten paljon tuolla jengi, joka selkeästikin hiffaa sen, mitä vaikka me yritetään sanoa tai mitä mä yritän sanoa, kaiken sen tietynlaisen myöskin läpänheiton alta, mm. mitä siellä Et on. Näkee sen läpi, että tämä ei niinku ole pelkkää niinku nauraskelua noille niin, tyypeille, vaan niin, tässä huumorissa niin. joku niin kuin oikeasti nerokkuuskin niin, ehkä. Niin, nii, ja sitten kuitenkin, kun siellä myöskin välillä myöskin sanon niinku asioita ihan niin vakavastikin ja, ja kerron myöskin ja, ja puhun paljonkin siitä, mitä mieltä mä oikeastikin olen tästä maailmasta. Mutta että sitten taas helposti, sit kun on tietyn tyyppisiä ihmisiä, jotka ehkä ole niin semmoisia samalla tavalla, eikä samaan taajuuteen virittäytyneitä tässä universumissa kuin vaikka itse, tai jotka ei kuuntele sitä niin säännöllisesti, niin semmoiset jotkut tämmöiset niin pikkutuhmat seksi seksivitsit tai tämmöiset vähän jyrkemmät poliittiset niinku jokit kaikenlaisista just tämmöisistä niin kuin sinitukkasista, vihervasemmista laitamisista, intersektionaalisista läskivinkujoista, niin ne niin me, vähän niinku että ne helposti sitten kalahtaa vähän liian niinku konkreettisesti. Ja niistä on aika, vähän palautetta, ja sitten taas mulle se on semmoinen, että no voi voi, että, että, et, mm. en mä niin kuin, rupea sitten myöskään, että, jos sä kuulet vaan ton, ja sä et kuule sitä, Ni, ni, niitä kymmeniä kertoja, kun, miss, missä mä oon puhunut siitä, mikä elämässä mun mielestä oikeasti on tärkeää, mikä, mikä, niinku semmos, mikä yhteiskunnassa, miten mä näen, että mikä siinä niinku me, ihmisen vapaudessa ja olemisen, olemisen niinku tässä tuskassa tai tuskattomuudessa, mikä siinä on se mun oikea pointti. Jos et sitä pysty nähdä jonkun tuommoisen parin mm, tölvä, tölväsy, läpi, niin en mä, en mä sit tiedä, en mä, en mä ruveta tekemään semmoistakaan podcastia, missä mä istun joku valkoinen labratakki päällä kertomassa ylhäältä alaspäin ihmisille, että miten asiat on. Niin, Et... Ja laskemassa Excelille, että mitä tässä nyt kannattaa sanoa niin, ja voi sanoa. Niin. Mitä se näyttää, kun säkin oot kuitenkin tehnyt paljon kaikkea ja pitkään, mm, niin kuin, mm. mä muistan Energy Aamupoja, että, teet, että siellä aika kans... Niin kuin Roski läppää, joo. niin miten tämä on niinku kehittynyt tämä tavallaan huumorin kenttä? Pystyykö aikaisemmin sanoa enemmän, tuleeko nykyään enemmän niinku sellaista, että hei vitsi, nyt sä ammut kyllä ylhäältä alaspäin, tai toi ei ole sun paikka sanoa, sä, et sä sanoo Jossain määrin joo, siis tietysti tehtiin enemmän silleen, niinku selkeästi niinku myöskin ja suunnitellumpaa huumoria, että kun aamupäivässä me tehtiin paljon niinku, sketsejä ja huumoribiisejä ja kaikkea, meillä oli sellaista, koko, ihan, sulle, niitä oli koko viikon, tämä oli jotain tämmöistä kunnon radioteatteriosastoa, Radioteatteri esittää osastoa siinä ja, ja kaikkihan me siitä kirjoitettiin, että ei mm -hmm. meillä siinä mitään. Ei ollut tiimi taustalla. Ei, ei ollut, ei ollut. Se aina hauska, kun jengi luulee, että siinä on hirveä tiimi. minä ja Anssi ja Annika ja, tuota, ja Elina. Ketä, tai siis, ketä se nyt olikin siinä kolme, neljä ihmistä täällä tekemässä. Et se, se, tuli ihan siitä. ehkä se, mikä nykyään on jotenkin huomaa ehkä niin kuin enemmän ää, kuin, vaikka, vaikka omassa tekemisessä ja siinä, miten itse puhuu asioista tai joku heittelee vähän semmoisia sanotaanko provokatiivisia kommentteja tai ei, liika, ei, ei avaa hirveästi vaikka sitä, että sanoo jotain, mutta ei sitten rupea selittämään, että no mitä hmm. se oikeasti tarkoittaa, olisiko tämä sarkasmia vai ei. Niin äh, semmoinen ilmapiiri on nykyään tullut, että on tietynlainen, ää, selkeästi aika pieni, mutta aika äänekäs väestön osa, joka vähän niin kuin pitää niin kaikkia muita, pitää niistä tavallisia ihmisiä ihan idiootteina, mm. että et, et, joo joo, kata, kyllähän, kyllähän minä ja kyllähän me, me tässä niinku ymmärretään, vaikka kyllähän me mm. nyt ymmärretään, joka asia on vitsi, mutta katsokaa, ei noi tavalliset ihmiset tuolla jossain köyliön- on, ABC-llä kato, ei ne ymmärrä, että onko se Et vitsi. Jonkun puolesta täytyy niinku avata. Niin, niin sillä että mistä vitusta ensinnäkään joku saatana niinku kalliolainen karvasääri niinku tietää hevon vittukaan, niinku, mitä tuo Landella tapahtunut. Toki, koska se on varmaan Landella tänne muuttanut, mutta aika hyvin unohtanut sen. <hysy> se niin kuin minäkin olen Landella tänne muuttanut, ei siinä. Mutta siis <hysy> ja jälleen nyt kalliolainen karvasääri laus, lauseen niinku tämmöisen määränä niinku helposti monien mielessä jo nyt ikään kuin nollaa kaiken, mitä mä oon sanoa tuohon Just näin se tomatikka toimii. Se yhden jutun, niin. mikä tämäkin oli niinku siis karikatyyri. Niin, Eihän se niinku, niin kuin, sä naura sille ihmiselle, niin. vaan sä maalaat tämmöisen No jos mä matsatyyn. tietäisin, että tämä on tarkkaan henkilöinen, kuka se ihminen on, kun mä nauran sille ihmisellekin. <laughs> Mutta niin. <laughs> mut, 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 siis niin. I digress, eli palataanko niin taaksepäin. Se, että se nyt tietyn tyyppisellä, kyllä se kuitenkin liittyy tähän tämmöiseen, öö, pääkaupunkiseutulaiseen, tiettyyn koulutustasoon ja ehkä tietyn tyyppiseen poliittiseen maailmankuvaan se ajatus siitä, että, su, että nämä tavalliset ihmiset, eli aika usein keskimääräisesti ajateltuna noin 25-40-vuotiaat työväenluokkaiset miehet, siitähän siinä puhutaan, mm, niin kuin, mm. vaikka sitä sanotaan ihan ääneen, mutta sitten puhutaan, tämä ryhmä, nämä tavalliset duunarit, tuolta Landelta, että ne on niin tyhmiä, että ne ei ymmärrä vitsiä. Ja se pätee tähän muuhunkin, siis vakavampaakin sellaisen, että, että, ei saataisi tulee joku hirveä itku, jos päästään joku, joku täysin idiootti natsi sössöttämään televisioon. Niin kauhistellaan sitä, että miksi tämmöinen ihminen päästetään ääneen. No, eikö se ole sun mielestä ihan idiootti? On. No, miten sä, miten sä voisit kuvitella, että, että jokaisen normaalin täysjärkisen se ihmisen niin. mielestä se ei olisi idiootti. Ei, kun, kun, ei kaikki välttämättä taju. No eihän kaikki välttämättä niin kuin, taju, että maapallo on pyöreä kävi. kyllähän se on ihan hyvä, että hän pääsee ääneen todistamaan niin... mulle, että hän on ihan idiootti. Tai että hän on niin, Tuohonhan niin sama... huumorikin perustuva hmm. perustuu, että niin. tavallaan luodaan joku karikatyyri, esimerkiksi nyt niitä nauretaan niinku juutalaisille, että mitä te vedätte kaikilta esarit veks. Ja eihän siinä <coughs> niinku naureta sille, että te olette ihan hölmöjä, vaan sitten me ollaan niinku molemmilla puolilla sitä samaa mieltä, että no eihän tosiaan niin. ole järkeä. ehkä ihmisten olisi hyvä sä, saada sä, itse sä, omalla niinku, tämmöisellä niinku media, media tota, ruoskanotolla, niin mä en niinku tohon juutalaiskeskusteluun lähde ollenkaan. En, niin <coughs> no, nyt, sä, nyt, mä niinku nyt se niinku, niin. tästä sanonut tästä. Ei, mutta siis, joo, niin, niin, mut siis just, että se on niinku huumorissakin on just tullut se semmoinen, että et vähän tulee et, et, et semmoinen ihme vastuu siitä, että että aina yhtäkkiä niin kuin kertojana, sä ootkin vastuussa niin kuin yleisen tyhmyydestä, mm. joka siis tietenkään ei sitten, siis totta kai mehän tää nyt kaikki tajotaan. Mm. Niin. <laughs> mutta että, en, mut, kun ei noi tyhmät junttirasistit tuolla sitä taju. Niin kuin, vittu, toi on sitä junttirasismia, juntti, semmoista juntti... Niin kuin, Masta setä, setä dissaista. Niin, tai semmoista täti, niin, se niin, setien tai niin mm. semmoista dissaista. Niin ja niin, sitten niin, on niinku niin, se nahan. hauska aspekti, että et nimenomaan sit, sit näille sedillehän saa naun. Joo. Että tavallaan heistähän sitten saa niinku kertoa. Joo, mutta mun mielestä niin pitääkin saada. Mun ja mielestä kuin niinku just näin kaikesta pitäisi jo. saadakin taas. Se on niinku mm. sitä mieltä just, että, että huumorin tehtävä on niinku yhdistää mm -hmm. ja tavallaan nähdä niitä hölmöjä rakenteita. Mm -hmm. Että tossahan ei ole järkeä naurettaa yhdessä tälleen ja sitä kautta molemmat tajuu, että mm. näinhän se muuten. Joo, ja onhan sekin nyt semmoinen, että jostain setien dissaamisen sitten, niin kuin, että Twitterissä sitten kaikki miesasiamiehet, niin kuin, että joku, nuori naispoliitikko sanoo jotain sedistä, niin sitten on kaiken maailman vitun twitter läski posket ja sitten kunnon tiedätkö, pullasorsat, jotka itkee inseleinä lähinnä himassa ihailemassa jotain metsästyskalastuslehden keskiaukeimia ja sitten ne etsii vain syitä niin vihata, vihata, naisia. Mm. käytännössä, niin sedistä saa sanoa näin, mutta naisista ei saa sanoa näin. Samaan aikaan me kuitenkin eletään myöskin maailmassa, että on kuitenkin vähän Eri asia sano keskeisestä miestä sedäksi, kun vaikka sit en mä tiedä va vastaavasti, vaikka sit en mä tiedä mikä nyt olisi, mä en tiedä mikä olisi vastaava termi naisesta. No eikö tätä tytöttelyä ole verrattu siihen, että se niin, on Niin kyllä niinku... se on mun mielestä niinku huomattavasti kuitenkin, hmm. ainakin mun tämmöisellä ikään kuin kuulo ja arvosensoreilla, niin kyllä se on niinku dorkempaa. Hmm, en niin dorkempaa. Mä, en mä loukkaannu siitä, jos joku sedättelee mua. Niin. Mm. Mutta tietysti mehän puhutaan nyt tästä, niin mä ennenkin tuossa meidänkin podcastissa puhunut siitä, että mehän ja minä ja me tässä myöskin kaikki kolme puhutaan siis niinku, kuitenkin semmoisesta positiosta, mikä on helvetin helppo, koska tämmöisen niinku valkoisen nuoren aikuisen, tai te nuoria aikuisia, mä oon keski Sä oot vanha niin, niin, vanha aikuinen. Niin me, meidän, meidän, positiossa kuitenkin tämä maailma on silleen aika, että meillä ei ole semmoisia sanoja, mitkä meitä loukkaisi mm. ja näin tämmöinen. Niin ei ole semmoista niin kuin esimerkiksi tumma iho. Sillä on niin kuin selvät niin tavallaan niin kuin merkit, että niin. nämä, on, niin. nämä on, nää on, näitä, ei saa niin. käyttää. Niin. meillähän niin. ei ole semmoisia, niin kuin, että mitä olisi vedetty isoja linjoja. Niin, niin. niin sellainen, mikä oikeasti loukkaisi. Että totta kai jos joku vaikka sanoo, sanoo, että sä edustat jotain seksuaalista ryhmää, mitä sä oikeasti edustaa. No, mutta onko se oikeasti mitä, mikä loukkaus? Mutta jos naista sanoo vaikka, että sä haukut naista huoraksi, niin kyllä mm. se tuntuu jokaisesta naisesta ikävältä, vaikka hän ei olisikaan mm. niin ammatiltaan prostituoitu. Niin, kun, niin me, meidän me, me, me sen myöskin täytyy aina ymmärtää, että on totta kai huumorissa on eroja, huumorissa on sävyjä. Voiko kaikelle nauraa? Musta Ricky Gervais vai kuka siitä jossakin sanoi, että kaikille voi nauraa, mutta kysymys on siitä, että miten sä sen teet. Mm. Niin sehän mm. se on se taide, että mistä suunnasta ja minkä kulman mm. kautta mm. ja miten sä pystyt tekemään sillä niin tavallaan setupilla ilmi sen, että tämä on nyt huumoria. Mm. Ja siitähän se tulee. Sunhan pitää Kyllä. ennen kuin sä lyöt sen punchlineen, niin pystyy petaamaan se niin, Kyllä. että hei, Kyllä. tästä tulee nyt vitsi, Kyllä. eikä että tämä on nyt mun niin kuin, poliittinen ja. kannanotto. Niin. Ja. Ja se on varmasti mennytkin ehkä tässä maailmassa myöskin just oli, tämäkin oli varmaan vain, tai jos nämä juuri muut podcasteja kuunnellut, kuin viime ajan, <rätti> no, paitsi, sitä paitsi, on niin viime aikoina, paitsi teitä paljon, vähän. Ei ole paljon mahdollisuutta. Teitä vähän myöskin tuossa, niin tota, että just että tavallaan mikä se mulla koomikoilla on mennyt vähän niin kuin vituiksi, niin kuin Jenke esimerkiksi se, että kun ne on Twitterissä nimenomaan, että kun sä, että kun sä Twitterissä ja, ja haluat Twitterin kautta olla hauska, sä haluat niin kirjoittaa sinne hauskoja juttuja, ja ja sitä kautta niin kuin ikään kuin vahvistaa sitä sun koomikon hmm. niin identiteettiä ja uraa. Mutta sitten kun jotkut koomikot myöskin yhtäkkiä heittäytyy poliittisiksi ja alkaa kirjoittaa Twitterin, asio Twitterin asioita, joista ne on tosissaan. Niin. niin. Ja sitten välillä kirjoitat niin kuin välillä kirjoitat kannanottoja, joissa on tosissaan ja välillä huumoria, niin ei niin ihmettä sitten rupeaa tulee semmoista, että no mitäs vittu, mitä sä tuolla tarkoitat ja jäädä, jäädä, jäädä. Se jotenkin niinku semmoinen että se huumori hu huumori tottakai tekeminen se kenttä on niinku muuttunut jotenkin tosi tosi äh, monella tavalla mut just se että en en maanakaa niinku jo mä jos siinä myöskin on kysymys huumorissa aina myöskin siitä niinku että tottakai silloin on ero että kuka sen vitsin kertoo. Mm -hmm. Se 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 on ihan hölmöä väittää että että vitsi on vaan vitsi Ett, että et vaikka sinä tai minä tai sinä, minä ja vaikka joku Heli Sutela, kaikki voitaisiin kertoa sama vitsi ja se mm -hmm. ihmiset nauraisi sille sama, samalla tavalla. Tietysti mm -hmm. koska Heli Sutela on vai stand-up-koimikko. Niin. <laughs> <mutta, että, laughs> Todennäköisesti hänen vitsilleen naurettaisiin enemmän kuin Hän ei vaan naureta, kun hän tulee paikalle, koska hän on niin helvetin hauska. Meille taas naurettaisiin pois. Meilläkin nauretaan, kun me tullaan paikalle, hei, mutta eri syistä. Eri tavalla, <laughs> niin. Tota, tota, mutta että tota kai silläkin on niin kuin ero ja vaikutusta. Mutta semmoinen ehkä myöskin, että että toisaalta me maailmassa, missä NS mitään ei saa enää sanoa, mutta toisaalta myöskin me eletään maailmassa, missä ö, ihmiset itkee eniten ja kuuluimmin siitä, kun mitään ei saa enää sanoa. Ei, <laughs> niin, niin. Ja, <laughs> ja onhan sekin niinku fakta, että me eletään myöskin tällä hetkellä ehkä ensimmäistä kertaa maailmassa, missä kaikilla on mahdollisuus sanoa. Just näin. Että sehän se on, mikä on hmm. niinku muuttunut. Ja se, mikä ehkä niinku oma ohjenuora onkin, että näin ainakin itse, niin pyri pitämään pelkästään huumorin puolella, niin ihmisten on niinku helppo löytää. Mm, niin, niin niin niin. Tämä on nyt koko, koko ajan yhtä tjoukkii. Ei tule sitä poliittista ongelmaa. Mm, niin, niin, sitten tässä on tämä niinku sananvapauspuoli kun puhutaan paljon, että pitää olla sananvapaus ihmisillä. Mm. Esimerkiksi vaikka ranskalaiset pilapiirtejät, mm. kun he rasisti, rasistisissa mm. asioissa, mm. niin heillä on niinku se sananvapaus, että he saavat vitsailla muslimeista tai kristityistä tai mistä vaan. Mm. Mutta sitten joku tavallinen talla, ja jos vitsiä heittää, niin ei siinä enää ole sitä sananvapautta. Mutta tässä, täs, täs, täs tullaan tavallaan tähän nyt tähän niin sanojen sodan käyntiin, että onko siis tota, ajatteletko itse, että se on, että se, vaikka Charlie Hebdo, tää, mm. tää, joka tehtiin nämä terrori iskuja näin, että kun he kritisoivat niin islamin, islamin, uskoa ja, ja tekee mm. pilkkaa islamin, äh, profeetasta, niin onko se rasismia? Mitä, mitä rasistista sisältöä siinä lehdessä on mm. oikeasti ollut, kun siinä on kritisoitu maailman kaikkia uskontoja ja, ja mm. sitä, miten ne toteutuu niin kuin eri yhteiskunnissa ja miten, mm. miten niitä käytetään niin hallinnon niin Onko se rasismia? Tämä on just tämä tämmöinen puheen ongelma tällä hetkellä. Tämän niin sanan vapauden tietysti, mun mielestä myös helvetin vastaista ajattelua, että totta kai rasismi, meillä on Suomen laissakin, meillä on niin laki, joka kieltää, tuota, siis mikä se on, julkisuuden suojaa, uhkaavan ja loukkaavan tiedon levittämisen, kiihottamisen kansanryhmää vastaan ja mikä se sitten on. Mm. Siis niin kuin näet, me, meillähän on jo niin kuin lait sille, että esimerkiksi rasismia tai uhkailua ei sallita julkisesti. Niin, kunnianloukkaukset ja niin, niin, niin. niin kuin... Mutta että se, että, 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 esimerkiksi jonkun, jonkun tietyn ja selkeästikin missä näissä ranskalaisissa pilapiirteissä ja muissakin, mihinkähän se nyt sitten aina keskittyy, mutta usein aika usein sen yhden tietyn uskonnon kritisoiminen ja sen, miten se toteutuu, miten se toteutetaan eri kulttuurissa, eri maissa, niin jostain kumman syystä se aina niin kuin leimataan rasismiksi. Ei kukaan sano, että on rasismia, kun jengi huutaa tuo suun vahdossa, että leikatkaa päivin räsäyltä, vittu pää irti. Niin, eikä se, pahoinpitelee ja raiskaa pieniä lapsia. Niin. Ei sekä rasismia. Mikä fiksaat, jos on näihin juutalaisuuden? <lain> <Tukkukin lain> <miksät. lain> Mulla oli juutalaisuuden -lu oppitunti tänään. Mä Antisemitismi. Mutta tavallaan tähän se just on, että et rasismihän on niinku jonkun syrjimistä. Mutta Kyllä. se, että onko se rasismi, jos sä teet huumoria jostain. Et tavallaan näistä niinku, nämä termitkin menee niin solmuun. joo, joo. Ja myös, se, että jos kritisoit jotain asiaa, ideologiaa, uskontoa, tämmöistä niin kuin ihmisen luomaa järjestelmää, niin sillä ei mitään tekemistä rodun mm. kanssa. Tai niin. minkä, et, et, rasismia on se, että jotkut ihmiset edelleenkin roikkuu siinä n-sanassa vaikka kiinni, että mm. no ku, kyllä kuule minun isoäitikin kuule, silloin 1910-luvulla koulukirjoissa käytettiin n-sana, niin. 1910 Kuka meistä on edes elä... Niin. Siis, painukaa isovanhemmatkaan on niin, et joo, sananvapaus on niinku yksi semmoisia, se on mulle semmoisia yksi niinku absoluuttisia peru, niinku tärkeitä arvoja. Et mieluummin liikaa sananvapautta kuin liian vähän. Hmm. Mutta samaan aikaan se, että kenen vapautta loukataan enemmän. Et jos, jos nyt vaikka N-sana ei ole sallittu, niin mun sanan, mun, mikään mun olemisessa tai elämisessä ei hirveästikään niin kuin, muutu, jos mä en saa käyttää sitä mm. suhteessa siihen, että kuinka ikävä konnotaatio ja kuinka inhottavalta varmasti niin kuin, värillisesti ihmiset ku, niin kuin, tuntuu kuulla sitä sanaa. Niin. Tai sama tämmöinen niin miesten kesken kuitenkin semmoinen yleensä homottelu, että, niin kuin, että, kuinka homoutta käytetään, semmoisen niin hintti sitä, hintti tätä, ja se on semmoisen niin heikkouden ja alemmuuden mm vähemmän mieheyden sinne vertauskuva. Niin tavallaan se, että no, jos mä käyttäisin ikinä sana hintti, niin mun elämänlaatu tai mun ilmaisun vapaus ei muutu siitä mikskään, mutta silti varmasti maailma muuttuu paremmaksi niin kuin, homoille, koska niille ei tarvitse kuunnella vaikkapa niinku tollasta sanaa, joka on selkeästi värittynyt, aivan vitun inhottava myöskin tämmöinen niinku haukkuma-sana. Niin onhan se nois no niinku se, että et, et siitä jostain sanasta aina tavallaan niinku tulee se. Mm. Mitä sä oot siitä mieltä, että jos me nyt poistetaan on se sit vaikka se hinttisana käytöstä, mm, mm. niin joku sanahan sen tilalle tulee kuvaamaan sitä samaa asiaa. Joo, joo, totta kai, totta, et totta kai. Että tavallaan miten sä näet on, että ja mikä on niin kuin et nyt... oli se sit n-sana tai mikä tahansa, niin joo, tavallaan joo. ainahan sitä samaa tavallaan nälvimistä jatketaan sitten vaan eri muodossa. Joo, ja kieli kehittyy koko ajan niin kuin yhteiskunnat. muutenkin. Esimerkiksi nykyään jotenkin se on mun mielestä hauska, miten tämä niin kuin pillu on tullut semmoiseksi. Pillu. mikä? Pillu. <laughs> Mulla meni tämä ihan ohi. Pillu. Niin, jos sä oot niin nössö, niin sä oot pillu. Aa, Ai, niin, niin tässä niin, käytetään niin. Niin, tota, Herra Jumala, pilluhan on hienompia asioita, mitä maailmassa on. Mä en ikinä haluaisi yhdistää niin miellyttävää, ilotuottavaa asiaa niin kuin mihinkään niin kuin negatiiviseen, huonoja viboja aiheuttavaan ihmiseen. Et, mutta et sekin on semmoinen, se on taas niin nyky, niin, semmoinen hyvin uusi sana, hmm. mikä on ja nyt on niin kuin, varmaan niin kuin Saman genren haukkumasana tai sama kohde löytyy sekä hintille että pillulle. No varmaan, että niinku mä veikkaan jo. Pitältiin et... varmaankin se alkaa mm. niinku olla sitä samaa. Joo, kyllä, kyllä.